No niin, tässä tulee mun viimeinen haastattelu sulkapalloammattilaisena. On ollut melkoinen matka kyllä. Että 20 vuotta pelannut sulkista ja viimeiset noin 12 vuotta niin ammattimaisesti kiertänyt maailmaa ja pelannut ammattilaisena. Ja sulkis on kyllä vienyt mut melkoisiin paikkoihin, että osa vähän hienompia ja sitten osa vähän vähemmän hienompia paikkoja, minne ei tietysti hinkua uudestaan, mutta on melkoinen matka kuljettu tämän pelin seurassa ja parissa, että oppinut tosi paljon tämän matkan varrella, että ammattilaisuran varmaan ensimmäiset 5 vuotta niin periaatteessa yksin kiersin maailmaa ja oli yksin kisoissa ja siinä tietysti sai pelien välissä niin olla omia ajatustensa kanssa aika paljon ja se opetti tosi paljon mulle niin kuin itsestäni asioita ja oli hyvin aikaa pohtia ja funtsia, että mitä tältä elämältä haluaa ja mitä tästä jatketaan. Hieno matka ollut kyllä, mutta kaiken hyvän on päätyttävä jossain vaiheessa. Nyt on ollut aikaa hyvin pohtia, että mitä kaikkea sitä on tullut saavutettua, mitä kaikkea pettymyksiä on ollut ja mitä tavoitteita itselleen asetti silloin uran alkuvaiheessa. Ja mä ajattelin käydä niitä vähän tässä videolla läpi. Ja voitaisiin aloittaa vaikka niistä, että mitä tavoitteita oli. Eli varmaankin suurin tavoite, mikä mulla oli koko urani, oli, että mä olisin päässyt top 10 maailmanlistalla, mikä ei ikinä toteutunut, että mä olin 21 parhaimmillaan maailmanlistalla, mikä sekin on ihan tietysti kohtuullinen suoritus, mutta en päässyt tavoitteeseen, niin se tietysti jäi tietyllä tavalla harmittamaan. Myös niin EM-mitali kaksinpelissä, niin se oli toinen tavoite, mikä jäi saavuttamatta, että tässä on oikeastaan 2 suurinta tavoitetta, mitä jäi saavuttamatta ja tietysti päällimmäisenä epäonnistumisena niin on tämä viime vuoden Rio-olympialaiset, milloin sitten niin en lopulta päässyt kisoihin ja mikä oli tietyllä tavalla se oli iso pettymys, se olisi ollut hieno kruunu uralle omalta kantilta, mutta se jäi saavuttamatta ja näin se nyt vaan oli, mutta pystyn kuitenkin katsoa aika hyvin taaksepäin ja sanoin itselleni, että mä tein sen Rion kisoihin pääsy kannaltani kaikki mitä mä pystyin vaan tekee omalta kantiltani, että harmittavan lähellä, mutta niin kaukana. No tietysti tulihan siinä saavutettuukin jotain, että 14 kansainvälistä kisavoittoa, 10 peräkkäistä Suomen mestaruutta, tietysti 2 olympialaiset, missä molemmissa pelasin ehkä parasta peliä siihen aikaan, mitä pelata saatoin ja Pekingin olympialaisista sitten olympiakomitea näki arvosti suoritusta sen verran, että sieltä sisupuukakin sain kotiin vietäviksi ja sitten tietysti myös joukkueen bronssi voitettiin Suomen joukkueen kanssa, mikä oli tietysti mun uran ainoa arvokisamitali ja iso juttu siltä kantilta ja enpä olisi voinut ikinä uskoa sellainen 20 vuotta sitten, kun aloitin pelaamaan mökillä sulkista, että jonain päivänä pelaisin olympialaisissa ja presidentti katsoisi peliä ja myöhemmin sen jälkeen kirjoittaa mulle kirjeen, että hyvin pelattu ja sitä rataa, että on kyllä melkoisiin paikkoihin vienyt tää sulkis mua ja saan kyllä siitä olla niin kuin tosi kiitollinen.
tietysti eihän tämä olisi ollut niin kuin mahdollista mitenkään ilman niin kuin mun yhteistyökumppaneita, ketä tietysti on ollut monia, monenlaisia, isoja yrityksiä, yksityishenkilöitä, pieniä yrityksiä. Ja kaikille tietysti heille kuuluu iso kiitos siitä, että pystyin tavoittelemaan unelmiani ja he antoivat mulle mahdollisuuden tavoitella niitä järkevissä mittasuhteissa. Tietysti myös iso kiitos menee mun tukihenkilöille, keitä en rupea tässä nimeltä mainitsemaan, muuten tästä tulisi täyspitkä elokuva melkein. Mutta niin he varmasti tietävät, ketä tässä tarkoitan. Ja iso kiitos, toivottavasti pystyy joskus maksaa takaisin edes osan. Isoin kiitos tietysti kaikista niin menee. Isoin kiitos tietysti kaikesta niin menee vanhemmille, eli äitille ja isälle. Ilman niin heidän niin kuin uhrautumistaan ja heittäytymistä mun niin kuin unelma eteen, niin tämä ei olisi ollut mahdollista. Ja mun pelaaminen olisi loppunut 15 vuotta sitten. Että siinä ollaan semmoisessa kiitollisuuden pelassa, että sitä ei pysty ikinä maksaa takaisin. Ja vaikka nyt niin en seuraavan tai tulevan viikonlopun SM-kisoissa itse kaksinpeliä enää pelaakaan, niin tulkaa ihmiset tsekkaamaan niin pelejä Vantaan Energia-areenalle, että siellä on seuraavalle manttelin perijälle niin tie auki. Että toivottavasti nuorista pelaajista niin kasvaa joskus joku semmoinen, kuka pystyy ottaa mun paikan.